No niin, saapui ensimmäinen Ranger 26 Nordic Pro. Ja tässä toimistotyöntekijä suorittaa unboxing-videon. Tähän aukeaa myöskin ehjänä luonnollisesti, kun on tehtaan jäljiltä laattu. Elikkä aikaa menee varmaankin noin harjoittelun jälkeen 4 minuuttia, kun peli on valmis myymälään. Vilkaisee, että nesteet löytyy ennen kuin käynnistää. Ja ei muuta kuin showroomin kone.